Okei, alkaa pressitilaisuutta. Vesenokin Katajanbasket puoliväliä saatiin päätökseen Vesenokia välieriin voitoin 3-1. Pressissä paikalla Nokialta pelaajista Dragan Labovic, Coach Vidin sekä Katajalta valmentaja Jukka Toijan. Aloittaa pelaajista Dragan semifinals. Excellent game tonight. What's your thoughts about the game? Very tough game. How for us, same like you sent to Katajan. I don't know what I'm gonna say. It was very tough Syria, very tough four games. Congratulations to my guys, also to, for my teammates, also congratulations to Katajan. Maybe we prepare good this these four games. We play hard with no pressure. So I don't know what I'm gonna say. I'm so tired. Yeah. Thanks for our fans. Thanks for support. Thanks for Oliver Vidin coach. He prepared very well us. He talked a lot with us. So thanks coach. Thank you. Kiitoksia. Hey, all right, Lovic. He's showered. Congratulations. Okei, vastustajavalmentaja Jukka Toijala. Puoliväliä saatiin päätökseen. VC Nokia välierin toi 3-1 voittoin. Mitä kesälomille, ei millä noin vaikka paha sanoa, että millä mielin, mutta mitkä on päällimmäiset ajatukset nyt tästä pelistä? Kolme kertaa kun häviää, niin silloin yleensä parempi joukko, niin menee jatkoon. Onnittelut Nokialle. Tiedettiin, pelattiin runkosarjassa heitä vastaan, vaikka siellä on erilaisia kokoonpanoja aina vastakkain, niin meillä oli tosi tiukkoja pelejä kaikki. Kaikki neljä kappaletta ja ne ratkesi. Ehkä meidän muutamme jopa onnettavasti. Kyllä me tiedettiin, että minkälainen vääntö tuossa on niin kuin luvassa. Ja vääntöhän siitä sitten niin kuin saatiinkin. Että kyllähän tämä niin kuin fyysisin sarja, en ole ihan kauheasti kaikki sarjoja katsonut, mutta ainakin ne pelit, mitä mä oon nähnyt muilta ja vertaan tähän, niin kyllähän tämä oli fyysisin playoff-sarja. Me epäonnistuttiin ensimmäisessä pelissä pahasti, niin kuin meillä oli paljon kommunikaatiovirheitä ja ei oltu sillä tasolla silloin kotipelissä, missä pitää olla. Sen jälkeen mun mielestä me pelattiin kaksi kohtalaisen hyvää vieraspeliä. Erinomainen kotipeli. Vierais pitää olla vaan niin paljon parempi, että niin ansaitsee sen voiton playereissa. Nyt se jäi vähän niin kuin molemmilla kerroilla yhtä suoritusta vajaaksi. Ja tuossa tietysti niin kuin, en tiedä uskallanko katsoa video, että tuleeko paha mieli noista lopun tapahtumisista, jotka sitten saattaa kyllä kalvaa vähän liian pitkäänkin. Se on kolikon heittoa ja siihen kuuluu sitten sen takia ne tuomarit on, että ne ratkoo, että miten päin ne menee. Että vaikeita tilanteita ainakin on niin kuin penkiltä katsottu. Mutta yhtä kaikki, niin me ei saatu näissä peleissä, mitkä me hävittiin, niin ei saatu meidän pelaamista sille tasolle, että millä meidän pitäisi pelata. Ja siitä kunnia heille ja tietysti jos on nopeasti tilastoja katsoi, Wilson 1-12 kentältä ja Rannikko 1-10, niin siinä on Nokia hyvyyttä ja paljon palloja ilmassa, jotka olisi tänään voinut esimerkiksi Wilsonin pari erittäin hyvää kolkkia tuossa, jotka olisi voinut siirtää johon 7 pinnaa ja sellaisen peli olisi ollut niin kuin ihan erilainen. Kyllä. Se on jossittelua ja kyllä fakta on se, että tämä on tietysti niin kuin suuri pettymys, ehkä yksi suurimmista, mitä mun urheilija- ja valmentajauralla on ollut, että ei pystytty pääsemään sille tasolle. Mutta niin kuin sanoin, niin jos kolme kertaa häviää, niin silloin yleensä pitää vaan nostaa hattua vastustajalle, joka oli erittäin hyvä ja ansaitsi mennä tästä jatkoon ja kaikkea hyvää heille myöskin jatkossa. Kyllä, kiitoksia.
Onko kysymyksiä? Ei. Selvä. Kiitoksia Jukka Toijala. All right. Siirrytään kotijoukkojen päivän, mutta Oliver Reedin semifinals. Congratulations. Thank you. Your summary about the game, how you sum it up? Or the whole series? Home series. This was a tough series for us, especially with the, actually for the both teams. We come as, like as underdogs, and I think for us it was a little bit easier to play because we didn't have too much pressure. On the other side, Kataya has great team and have great players. We are well coached, and it's very hard. And repeat this: very hard to play defense against them. They are shooters tonight. I think they have missed important shots, the best shooters in the team because they are tired. That's my opinion. Playing 40 minutes, it's not easy. Labovic played 28 minutes and he barely walking over there. So, one ball, two free throws at the end. Malijan scored two big free throws. He scored. On the other side, he also missed wide open 3-point shot. But that's the basketball. One ball. This side. It was a pleasure to work with these guys. And first, I want to congratulate to my guys and to the whole organization of Nokia, and also to Yuka and to Kataya. A good performance in a way. Maybe not the best from them because they lost, but it wasn't bad. When the playoff time, I've said that many times. It's totally different world. In playoff, everything is possible. We just need to now forget about all this and try to focus. I mean, if you are able to beat Kata, probably you are able to beat anyone in a league. Four best of seven when you play on four winning games, it doesn't matter home advantage because there's many games, and I really believe that when we are playing here, when this is crowded, this much. People come. Nokia Paul Hall is becoming a place where money is losing a value. It means that it doesn't matter what kind of team. Real Madrid can come here, of course, that they will beat us. But I'm trying to say that our players playing 120% or 200% better than they are able to play somewhere else if they don't have support. First game we surprised Kataya. We shoot well. We have a good shooting day there, and that's the. That was the key moment, of course, tonight also. Big two free throws from Book Malijan, who is branded as a non-shooter, I think. And Joni Herala, two big 3 points from him, also in mid-game, that back us to the game. That's all what I have to say. All right. Any questions? No. All right. No questions. Thank you both coaches.